Sitähän ajellaan ihan miten sattuu. Olen erittäin pahoillani, mutta meillä on mielisairaalasta karannut potilas. Meille kyllä olla ilmoitettu mitä. No siinähän se just onkin, kun me ääneltiin hoitaa, että ihan niin talon sisäisesti välttää turhaa tämmöistä ikävää julkisuutta. Mutta voisitteko te ottaa yhteyttä teidän keskukseen ja kysyä, että onko tämmöisestä potilasta tehty mitään havaintoja? Mikäs tämä potilas sitten on? Jouko Takkunen. Paranoia, skitsofreeni. Niin, tämmönenkö Takkunen, Jouko? Kyllä. Eikä tässä sen kummempaa. No hyvä, tehdäänpäs näin. Tavataan puolen tunnin kuluttua sairaalassa. Ja minä näytän teille sitten valokuvat ja kaikki muu matskun materiaali. Selvä. Selvä. No niin, kiitos. Kiitos pojat. Turvallista matkaa. Kiitos. Ajakaa varovasti.